tervetuloa tähän sitten. Ja niin kuin Aino Tapa jotenkin on sitten, eikä nyt ole luenut Code Edition, eikä niin kuin Aino Tapan kuvaharja, niin nytkin on saatana. Ja toivotaan vittu, ettei saatana kuva. Ettei tohikaan lähde vittu valloilleen. Sitten mennään siihen aiheeseen. Lähtekö he vittuun siitä jo, saatana? Ai vittu. Joo. Sitten avataan tämä saatana. Noin. Mahtaako kuva? Onko automaattinen? Tää ihan ja automaattinen. Ei oo, ei lähde itseään. Todennäköisesti sitten ei myös kuvaa oo. Vittu! Saatana! Vittu! Euro saatana alkaa siivoamaan, voi saatana! Palataan sen jälkeen kun mä oon siivonnut pieneen souhu vittu. Voi saatana, kun vituttaa nyt vittu. Mihin sä Topi meet? Minne?